Mä oon miettinyt, että kun mun bestiksillä, Madelenella ja Victorialla on ihan oikeat työpaikat, niin hei, mä keksin, että mäkin voisin ruveta käymään ihan oikeissa töissä. James, veisitkö sä mut parhaaseen firmaan? Sellaiseen, jossa mä voisin olla globaali ja jossa urakehitys olisi niinku nopea. Asia selvä. Kiitos. Moi, mä olen Krisse ja mä tulin tänne töihin. Mulla oli varmaan joku työhaastattelupiste jossain. Joo, no mä varmasti löydän itsekin sen todellakin. Okei, sä oot hakenut meille töihin nyt oikeastaan niin kuin tämän päivän aikana. Onko sulla tutkintoa vaikkapa tekniseltä tai kaupalliselta alalta? No mä oon ylioppilas, mä oon käynyt talouskoulun, mä oon ollut au pairina Saksassa asti. Mä osaan saksaa ja... No voisitko antaa näytteen siitä? Näin. Mitä sinulle kertoo .NET, C++, J2EE, Symbian? En tunne. Ketä ne on? Me tehdään aika paljon meidän asiakkaillemme tämmöisiä mobiileja ratkaisuja ja sähköisiä palveluja. Kato. Täällä voi ottaa videokuvaakin. Haluatko karkkia? Ei kiitos. Apua, miten rankka haastattelu. Nyt mun aivot tarvii kyllä lepoa. Olisikohan täällä mitään virikkeitä? Täällä on kuntosali. Nyt mä voin alkaa treenaa. Siis onks täällä peliluolakin? Joo, me ollaan ansaitulla kauan. Onks täällä Mario Brosia? Voi ei, putoskohan mun nenäliina. Olkaa hyvä. Kiitos. Apua, onks täällä kaikki noin hyvännäköisiä? Hyvännäköisiä ammattilaisia. Ai joo. Heippa. Ai, tässä ei ole mitään Michelin tähtiä. No. Hello, Manolo. Can you bring me the menu, please? Or just bring me something like hampurilainen, or I can sit over there. Please. Thank you. And wait, I have something for you. Wait. Ei noin paljon. Manolo, do you think I would fit in here well? Si. Si. Täällä on ihanan kansainvälinen tunnelma. Mikähän tämän firman nimi olikaan? Hissi nousee, ura nousee, palkka nousee. Joka tulee asiakaspalautteet. Siis mihin te olette menossa? No hei, tuu mukaan. Me juhlitaan täällä onnistuneen projektin päätöstä. Eikö? Siis mä rakastan juhlia. Voitko avata, oletko ystävällinen? Totta kai. Chin. Chin. Joo, anteeksi. Eli milloin mä voin aloittaa nämä työt nyt sitten? No nyt täytyy... Krisse, teillä oli sit faksi tässä. Faksi? Joo. Tää on tuolta Madelenelta. Silloin tuolla Tukholmassa bileet, niin munhan pitää lähteä sinne bailaamaan. Enhän mä mitään töitä ehdi tehdä. Varmaan ymmärrätte. Niin heippa! No heippa vaan. Hei vaan, Krisse. Prinsessalle ei meillä nyt ollut tarvetta. Mutta sinä, kelpo tekijä, olet toki tervetullut. Lue lisää ja jätä hakemus osoitteessa ccc.fi.